Rakkaat koulufriendit, opettajat ja läheiset. Tän oikeastaan myös kaikki katsojat. Mä en oo se tyyppi, joka normaalisti pitää tämän puheen. Tän pitää se, joka on jo menestynyt opinnoissaan ja jolla on jo jatko-opintosuunnitelmat selvillä ja kesätyöpaikka valmiina. Mulla se ei mennyt ihan niin, mutta silti seison tässä lakki päässä, vaikka polku tähän ei ollut helppo. Ysiluokan alussa en vielä tiennyt tai oikeastaan jaksanut miettiä, mitä teen peruskoulun jälkeen. Vasta ysin puolessa välissä tajusin, että haluan mennä medialukioon opiskelemaan, joka sijaitsee eri kaupungissa. Mun sen hetkisellä keskiarvolla mä en olisi päässyt sinne, ja mulla oli vaan puoli vuotta aikaa korottaa mun keskiarvoa. Opo sanoi mulle, ettei hän ole nähnyt ikinä ketään, joka olisi korottanut puolessa vuodessa noin paljon. Mut mä sanoin sille, että mä teen sen. Nähdään kevätjuhlissa. Meni puoli vuotta, ja kun kevätjuhlan aika tuli, niin kyllä mä sain sen keskiarvon sille oikealle tasolle. Syksyllä alkoi opinnot siinä lukiossa, mihin mä oikeesti halusinkin. Lukio oli vaikeeta. Olin uudessa kaupungissa ja motivaatio oli aika usein hukassa. Näyttikin jo siltä, etten valmistuisi tänä vuonna ollenkaan, koska kursseja puuttu tosi paljon. En kuitenkaan halunnut luovuttaa, vaan mä tsemppasin loppuun asti. Ja tässä sitä ollaan taas 3 vuoden jälkeen, lakki päässä, ylpeä itsestäni, koska mä tein sen. Tää maailma, mihin me valmistutaan, ei oo ihan kohdillaan. Täällä on paljon pahoinvointia, vihaa ja epävarmuutta. Siksi mä haluaisin nostaa esille koulutuksen tärkeyden. Faktat puhuu selkeästi siitä, että erilaiset ongelmat kasantuu varsinkin niille nuorille, jotka ei ole käynyt koulua peruskoulun jälkeen. Sitä kautta jäädään ilman duunia tai ylipäätään tulevaisuuden suunnitelmia. Mä pääsin tähän päättäväisyydellä, joka monesti löytyi vasta lopussa. Ulkopuolisten on helppo sanoa, että pitää vaan tsempata, mutta se ei ole niin yksinkertaista. Monesti sanotaan, että nuorissa on toivo, tulevaisuus, nuorissa on voima. Entä jos tuntuu, että on ihan toivoton, voimaton, tuntuu, että tulee tulevaisuutta? Miten silloin voi olla päättäväinen? Syrjäytynyt nuori ei enää unelmoi. Se on aika pysäyttävää. Koetaan ulkopuolisuutta, eikä pelkästään koulutuksesta tai työelämästä, mutta myös porukkaan kuulumattomuutta, yksinäisyyttä. Jotta me voidaan taklaa tätä nuorten syrjäytymistä, me tarvitaan välittäviä aikuisia avuksi meidän kasvuun ja ammattilaisten tukea, mutta ennen kaikkea myös vertaistukea toisiltamme. Ollaan siellä koulussa toistemme tukena, ei jätetä ketään ulkopuolelle. Otetaan kaikki messiin. Ja jos se opintie käy raskaaksi, niin haetaan apua, tarjotaan apua. Kysytään, että hei, onko sulla kaikki hyvin? Tää on mulle ja monelle se päivä, kun saimme suoritettua jotain loppuun. Tultiin maaliin. Mut uusia steppejä on edessä. Ja ne aiemmin pienemmätkin maalit pitää tuntua tärkeältä ja onnistumisilta. Autetaan toisiamme tavoittelemaan niitä. Ollaan rohkeita. Ollaan rohkaisevia. Ollaan uteliaita. Ollaan avarakatseisia. Koitetaan ymmärtää toisiamme ja meidän erilaisia polkuja. Haluan onnitella kaikkia valmistuneita ja toivotan tsemppiä niille, joilla matka on vielä kesken. Kiitos!